Ja sitä on taas palattu maistelemisen pariin. Sillä video sai huomattavan paljon katsojia ja niitä pyydettiin lisää. Ihan vaan koemielessä ton todellakin tein, koska olen melkoinen herkkusuu itse ja osaan kokata suhkot hyvin. Mutta tässä maistelussa ei todellakaan kokkailuun niin paljon keskitytä, vaan maistellaan kaupasta löytyneitä enimmäkseen valmistuotteita. Ja lihapullat jätetään tällä kertaa väliin, vaikkakin niistä tuli aika paljon sähköpostia ja palautetta, että pyydettiin maistelemaan jalostajan samaista versiota. Niiden kehuttiin olevan paljon parempia ja kyllä mä nekin maistelen. Mutta jätetään ne lihapullat nyt vähäksi aikaa sinne sivusijalle, sillä viime maistelukokemuksesta ei jäänyt kovin hyvä maku suuhun, eli odotetaan, että makuhermot nollaantuvat ja unohtavat lihapullien maun. No, oli niissä jotain makua. Ja ajattelin, että tällä kertaa voitaisiin kumminkin jalostajan tuotteeseen keskittyä. Elikkä hyllyjä plaraillessani löysin tällaisen herkun. Jalostajan jalostajalta sianlihakastiketta. Ja ainakin tuossa kuvassa se näyttää mitä mainioimmalta, mutta kuvahan hämää nyt aina ja koostumuksesta en nyt tiedä, muuttuuko se paljon näissä tölkkiruuissa. Samassa kiinteässä olemuksessa tuntuu ainakin näin tölkkiä heiluttaessa olevan. Lihapitoisuus olisi 30%, eli parempaan suuntaan kuin näissä tölkkipullissa sitten. Joo, eiköhän me siirrytä sitten keittiön puolelle katsomaan. No niin, ja keittiön puolella sitten ollaan ja todellakin sianlihakastiketta tiimmi. Ja tässä on onneksi tämä sama valmistustapa, eli kattilassa lämmöitetään se ja luotaan nyt vielä tarkemmin sitten, ettei lisähalutettaisi tilkka vettä tai kermaa. Vettä nyt voisi vähän lisätä tohon ja sinänsä hauskaa, että tää on sianlihakastikkeessa, niin itse voisin suositella ainakin vaikka punajuurisalattia lisäksi tai suolakurkkua. Siinä niin avataan tölkki ja katsotaan. Sanoisinko, että mielenkiintoinen näkö. Voisin Demusta lainatakseni sanoa, että tämä on aika sanaton. Tässä ei tuoksu lisäaineet. Tästä oikeastaan tuoksuu niin kuin kunnon lihakastike. Ja tässä voitte nähdä, tietenkin koostumus on sitten tällainen kissan koiran ruokamainen, mutta tuoksu on erittäin luokseen kutsuva. Eli eiköhän me silti näin perinteisesti ne makaronien kanssa syödä, vaikka suosittelen kyllä ihmisiä, niin kuin kuvassakin näkyy, ihan perunoiden kanssa valmistamaan. Laitetaan sinne kattilaan ja katsotaan miten se sinne. Kai. No kyllä tässä, kun tölkin tyhjäs tuohon kattilaan, niin nyt tulee sellainen pieni lisäaineiden tunku nenään, mutta ei silti häiritsevästi. Pidetään tää mielessä, eli laitetaan makaronit kiehumaan ja otetaan mausta selvää. Noin, ja siinä meillä on sitten valmis tuote lautasella ja itse asiassa ihan kutsuvalta näyttää. Joten eiköhän lyödä haarukka sekaan, otetaan vähän maistiaisia ja katsotaan mitä makuhermot tästä saa. Käydään kiinni. Bon appétit! Lihan tekstuuri on upea. Pieni lisäaineinen jälkimaku. Kaikille mämmikourille mä suosittelen tätä erityisesti vaikka ensitreffeillä, kun tuot naisen kotiisi ja kokkaat hänelle. Voin sanoa, että suurin osa ei tätä tunnista tölkkiruuaksi.
Ihana taivas, jossa porsaat meitä houkuttelevat kinkoillaan, kyljillään, kyljyksillään. Kyllä tää on ihan varteen otettava vaihtoehto itse tehdylle kastikkeelle. Nyt osui hyvä tuote kohdalla. Tuli juuri itselle todistetuksi, että myös tölkkikastike voi olla hyvää. Oiko sinä? Mä jatkan tän herkun lappaamista naamaan, niin menkää sitten katsomaan toi yhteenveto sitten. Jalostaja hoitaa homman tyylikkäästi kotiin, ainakin tämän lihakastikkeen kohdalla. Päästään yllättävän lähelle äitien tekemää ruokaa. Vaikkakin pieni säilöntäaineiden hivahdus tuntuu jälkimaussa, se ei silti pääse pilaamaan tätä loistavaa kokonaisuutta. Lihan tekstuuri ja olemus ovat kohdallaan ja kastike maistuu tuntikausia lihanmakua imeneeltä. Hinta-laatusuhde on loistava 400 gramman tölkin maksaessa vaivaiset 2,7 €. Sai tämäkin possun olla lautasen tyhjäksi tästä herkullisesta sörsselistä. Harmi, että tein kastikkeen vaan niin syvään kattilaan, että kieli ei yllä pohjaan asti.